Ja se, että jos ajatellaan niin Polaria lähtökohtaisesti yhteistyötä on eri urheilulajien kanssa tai urheilijoiden kanssa, niin me ollaan siinä mielessä ihanteellisessa tilanteessa, että kaikki kestävyysurheilijat, oli sitten kysymys triatloneista, hiihtäjistä, ampumahiihtäjistä tai kenestä tahansa, niin lähtökohtaisesti iso osa heidän harjoittelua on se, että heillä on sykemittari mukaan. Se on ihan oikeastaan lähtökohta, että se kuuluu heidän perusvarustukseen, kun lähtevät treenaamaan. Heillä on jatkuvasti autenttisena mukana sykemittari tai harjoittelutietokone, niin kuin nykyään sanotaan. Ja se tietysti helpottaa meidän näiden yhteistyöiden rakentamista siinä. Eli sitä kautta meidän on tietysti huomattavasti helpompi rakentaa näitä yhteistyön muotoja eri maajoukkueiden kanssa. Me tehdään vahvasti yhteistyötä USA:n maajoukkueiden kanssa sekä maastohiihdossa että ampumahiihdossa. Saksa on meille todella tärkeä ja monet teistä varmasti hyvin tietää sen, että Saksa on hyvin rationaalinen maa sillä tavalla, että tehdään todella tarkasti, suunnitellaan, analysoidaan harjoittelua. Ja silloin tämä on meille erittäin hyvä autenttinen yhteistyökumppani. Saksan ampumahiihdon ja Saksan maastohiihdon kanssa ollaan paljon rakennettu ja sieltä saadaan sitten akuutisti sitä palautetta, kommenttia siihen, mihin suuntaan kenties meidän kannattaisi lähteä tätä tuotetta kehittämään, minkälaisia asioita he toivoisivat, että me tuotaisiin näitä tuotteita. Esimerkiksi tämän meidän uuden tuotteen kautta on mulle tullut paljon uusia aha-elämyksiä. Polari kuitenkin kehittää semmoisia featureita, semmoisia ominaisuuksia näihin tuotteisiin, joita valmentajatkaan ei aina osaa edes ajatella, että se on mahdollista. Ja sen takia tämä on niin molemminpuolista yhteistyötä. Että esimerkiksi nyt kun meillä on kokonaisrasituksen mittari, me pystytään hyvin selvästi treeniloadin välityksellä seuraamaan yksittäiseltä urheilijalta sitä palautumisen tarvetta. Ja tämmöistä työkalua valmentajat helposti osaavat edes toivoa, koska he ei ole niin ymmärtäneet, että semmoinen on mahdollista kehittää. Ja sen takia nyt, kun tämä ollaan muun muassa USA ja Venäjän kanssa varsinkin, jotka on hyvin analyyttisia maita ja analysoivat kaikki harjoitukset, niin ollaan yhdessä heidän kanssaan ja heitit sitten kysymykset tästä palautumisen tarpeesta ja liittyen siitä esimerkiksi, että mikä urheilijan taso, jos USA:n naisten hiihtomaajoukkue seurasi nyt kaikissa harjoituksissa palautuksen tarvetta ja vertaisivat toisiinsa, että kuinka hyvin tämä nyt pitää paikkansa. Ja ihan selvästi näkivät sen, että kun on tämmöinen just maajoukkueeseen tullut urheilija, ei vielä semmoisella taustalla, ihan selkeitä eroavaisuuksia. Ja sitten kun valmentajien kanssa näitä asioita ollaan keskusteltu, niin sanotaan, että heidän on pakko ehdottomasti ottaa tämä leiriharjoittelu mukaan, koska on niin eritasoisia urheilijoita, että hyvin helposti mennään sen parhaan urheilijan mukaan ja tehdään leiriohjelma. Ja palautuksen tarve onkin aivan erityyppinen nuorilla urheilijoilla ja vanhemmilla urheilijoilla. Sitä kautta, vaikka me imetään kaikkea tietoa näitä huippuvalmentajilta ja urheilijoilta, niin se on myöskin toisen puolesta siirtoa.